Oikein hyvää päivää teille katsojat ja tervetuloa taas video-unboksaamisen hämmästyttävään maailmaan. Eli kyseessä on video-unboxer season 3 ja jakso on 43. Vai 44? Joo, aina sama juttu. No niin, mutta hei, nyt meillä on paljon matskua tulossa tässä videossa. Meillä on pitkä mail calli, vähän Born American, eli siis jäätävää poltetta ja sen semmoista, joten eiköhän mennä heti asiaan. Mitä nopeammin, sen paremmin. Ui, on niin hyvä mail call, että mä jaoin sen kahteen osaan. Tossa on, seuraavalle jaksolle on osa. Ja sitten käydään tässä nyt tää ensimmäinen osa läpi. Ui saatana, oi, Lady Cocoaa. Ja kyseessä on siis Gerrit Skandvideo AB:n tämmönen TV-ruutukantinen, harvinainen, hyvin harvinainen blaksploitaatio-elokuva Lady Cocoa. Joo, ei tästä kauhean kauan ole, kun mä kattelin tän, siis mulla on toi Blu-ray, olisin voinut ottaa sen tähän esiin, mutta mulla on se Blu-ray, missä on kaksi leffaa, ja tää on vähän niinku bonuselokuva siinä, että nää on, tää oli se ohjaaja, kuka sitä nyt oli ohjannut, mä en muista. Se on se joku äijä, mikä on jotain pornofilmejäkin ohjannut 70-luvulla, mutta niinku, täytyy kyllä sanoa, että ei tämä nyt mikään kyllä niinku maailman mullistavin filmi ollut, mutta niinku, siis kuitenkin täytyy sanoa, että siis tosi harvinainen kyllä on tämä julkaisu Gerritiltä sitten. Eikö se ole Gerritti? Joo, on Gerrit Oy. Ja on ollut pitkään kyllä hakulistalla, ja tämä menee kyllä sitten noitten viereen, tuolla on toi Takaajo ja Komisario Bellien, niin samaa sarjaahan tämä on. Ja tämän sarjan leffat on oikeastaan kaikki aika helvetin harvinaisia. Mutta jes, siinähän se on sitten tos, perkeleen siistiä, hienoa. Sitten meillä on lisää uijuin arvoista kamaa, eli Panama Red, Harley Videolta. Eli Panama Red, tämähän on tämmönen pilvenpoltteluaiheinen huijarikomedia, vai mikä, tästä on miljoona vuotta, kun mä oon tämän kattelun. Mulla nimittäin oli tää kasetti aikaisemmin. Ja sit mä kai myyn sen johonkin, kun mä ajattelin, että joo, tää on kyllä semmonen paskafilmi, mitä mä en tuu ikinä enää kattoo. Mutta niin kun toisin kuitenkin kävi, että tässä se nyt on taas hommattuna 30€ edulliseen hintaan. Joo, vittu mä oon tyhmä. Hei, hienosti tää väri on täsmälleen saman sävyinen kuin toi tässä kannessa kuin mun lattia. No niin, jos ei mitään muuta positiivista sanottavaa tässä leffasta. Ei vaan, on mulla positiivista sanottavaa sen verran, että mä tykkään, kuinka isolla täällä lukee ensimmäisenä John Holmes. Ikään kuin ilmeisesti tää Harley-videon kannentekijä äijä yrittää ihan tahaltaan uskotella, että kyseessä on pornoelokuva. Mun mielestä tää ei ollut kyllä todellakaan pornoelokuva. Tässä ei tainnut olla se alastomuuttakaan olla yhtään, mutta kyllä tässä pilveä poltettiin ihan kiitettävästi, ja John Holmes esiintyy siellä pienessä roolissa, sivuroolissa sitten, että sitä ei taida lukea tässä, no, on se tuolla, John Holmes lukee kyllä niin kuin vissiin niin kuin viidentenä tossa, että ei sillä mikään iso rooli ole, mutta kyllä voin vakuuttaa, että Jone Holmes tässä elokuvassa esiintyy, ja kuten sanottu, niin astetta ehkä harvinaisempi kasetti kyseessä on, hyvä kuva, kuntotarkastettu kuvakelauksen JVC:n nauhurra 4:3 kuvasuhde, mutta siis astetta harvinaisempaa kamaa, ettei tätä kauheasti myynnissä näe, että jos näette kirppiksellä, niin ottakaa ihmeessä haltuun sen. Ja sitten, ai, vittu, tää on ollut niin vitun pitkään mun tuolla hakulistalla. Ja vihdoinkin se on mun kädessä, The Peace Killers, eli 70-luvun alun prätkäjengi leffa. Ja tää on niinku hyvin harvinainen tää VTC loppupään näitä julkaisuja. Eli se on tämmönen, missä on tämmönen niin sanotusti faktaruutu VTC-kansi on tässä leffassa varustettu, ja vuosi on 71 kyllä, ja joo, tää on sen takia ollut pitkään mulla hakulistalla, koska mulla on tässä oikein, otin Gorehoundi, eli mulla on tässä Gorehound numero 16, 3/94, tässä on tää prätkäfilmi palsta. Ja kuten näette, tässä on Peacekillers arvosteltu, ja Gorehoundin Megabuck on antanut sille perintään 4 tähteä. Ja siis niin kuin siitä lähtien, kun mä oon lukenut tämän artikkelin, mä oon ajatellut, oi saatana, toi pitäisi kyllä saada. Ja siis niin kuin nyt vasta,
nyt niin kuin tiskin alta löytyi toi myynnissä, että mä en ole ikinä virallisesti, ei ole tullut ikinä vastaan, että olisi ikinä myynnissä toi. Ja tässä sanotaan, että Beastkillers on harvinainen, joten hinta kivunnee jopa 100 markan paremmalle puolelle, mutta onko SF-versiota leikattu kasetissa, kun on pari pahan enteistä katkosta? No, täytyy kyllä sanoa, että mä just katsoin ton itse asiassa. Ihan justiin pari tuntia sitten katsoin koko leffa. Sehän on hyvä filmi kyllä, mutta kyllä mä sanon, että useammastakin kohtauksesta on. Siinä on kyllä VTC:n sakset heilunut tässä. Että kyllä, kieltämättä muutama kohtaus katkee tosi tökerösti ja ihan varmasti on leikattu. Ja se ei ole mitenkään tavatonta VTC-filmeissä kyllä. Ja mä luulen sen takia, että tää on tosi harvinainen, että kun tää on niinku tosiaan VTC ihan loppupään julkaisu. Ja siis mä veikkaan, että taas julkaistu ehkä 86 tai 87, ehkä jopa 88. Ja näitä on varmaan tehty aika pieni painos. Eli tässä samassahan painoksessa on julkaistu esimerkiksi, tai ainakin samaan aikaan on julkaistu Neon Maniacs, Terrorin maihin nousi ja sitten Viesti vihollisille. Ja nämä on yleensä painettu semmoisille kaseteille, mitkä on paskassa kunnossa, kuten tämäkin oli, taisi olla, oliko tämä taas Germany-laatua, tämä, joo Germany ja sitten näitä, mutta tämä oli kyllä, tämä oli Germany Aqua, tämä oli kyllä ihan tosi hyvässä kunnossa tämä kasetti. Kiitokset vaan myyjälle kyllä, että sen sai kyllä ehdottomasti helposti kaapattua ja tota noin, niin kuva oli kautta linjan tosi hyvä. Että hyvä säkä kävi. Mutta esimerkiksi justiin tuota Viestiä vihollisella, mikä mulla on tuossa 2 kappaletta, että kummassakin on, se on ihan paskana. Ja sitten mulla on Hunter Metsästäjä, mikä on samassa julkaistu ja siis sekin on tosi huonokuntoinen, mitä mulla on. Jees. Mutta Beastkillers, suosittelen, hyvä leffa, harvinainen kasetti. Taitaa siitä olla joku DVD julkaistu kyllä nytten, että niinku sehän pitäisi hommata sitten, niin saisi leikkaamatonta matskua. Jees. Ja sitten saakeli viekön. Oi, Renny, vittu, Rennyn eka leffa. Arctic Heat, eli jäätävä polte, eli Born American toiselta nimeltään, tai Wild Force. Joo, tämähän on Rennyn tosiaan ensimmäinen USA:ssa tekemä leffa, tai oikeastaan Renny kokonaan ensimmäinen leffa, tai siis niin kuin amerikkalaisen rahalla ilmeisesti tehty, siis Suomessahan tämä on kuvattu, tämä elokuva. Kaikki on varmaan nähnyt Jäätävän poltteen, mutta mäpä tein semmoisen peliliikkeen, että mulla on tässä tämä Jäätävä polte, suomalainen tosi paljon leikattu Transport-videon K18-kasetti, ja sit mulla on tässä, mä kattelin tosi hiljattain, niin mulla on tässä tämä Finkinon julkaisema Jäätävä polte DVD, ja tämä on tyhmästi tämä on niin kuin R-versiosta otettu tämä DVD, eli tätähän jouduttiin USA:ssa leikkaamaan sitten R-reitinkiä varten kahdesta kohtauksesta, että ihan tässä alussa kun on raiskauskohtaus ja siinä niin kuin näytetään samalla kun poro teurastetaan, niin sitä puuttuu, että kun poro saa kirveestä päähän ja sitten sitä viiletään kurkku auki. Ikävä kohtaus, mutta se tosiaan, se on oikeastaan tarpeellinen kohtaus siihen, koska ilman näitä poron teurastuskuvia, niin se kohtaus jää jotenkin, se menettää merkityksensä, että miksi ne kuvataan porolaumaa samalla. Siis se ei niin kuin johda oikein mihinkään, että siis samalla kun sitä kuvataan niin kuin rinnakkain kuin tätä yhtä venäläistä naista, kun se raiskataan ja tapetaan, niin sitten verrannollisesti kuvataan samalla kun poro otetaan kiinni ja teurastetaan. Ja se on ilmeisesti oikea eläin, siinä teurastetaan. Mä en ole kyllä mikään, tiedätkö, eläinsnuffauksien ystävä, mutta toisaalta taas olisi tekopyhää sanoa, että semmoista ei saa pistää elokuvaan, koska epäilemättä tämä poron teurastus on kuvattu niin kuin jossain porotilalla, ja se olisi muutenkin tehty, ja se poro on varmasti syöty, joten se olisi mun mielestä niin kuin tekopyhää väittää, että niin kuin, mitä vittua, niin kuin, te menette sitten tappaan poroja, koska niin kuin poroja tapetaan varmasti satoja, ellei tuhansia päivässä, niin kuin niistä tehdään ruokaa ihmisille. Että niin kuin, jos kertaan, niin joskus on syönyt poronlihaa, niin on turha väittää sitten, että semmoista kohtausta ei pitäisi filmissä näyttää. Ja sitten se toinen kohtaus on vähän myöhemmin, kun kylässä alkaa ammuskelu, niin sitten ne ajaa rekalla ja ajaa yhden venäläisen sotilaan päältä, niin sitä puuttuu se verinen lähikuva. Sekin puuttuu tästä DVD:stä ja luonnollisesti tietysti suomalaista VHS:stä. Mutta tämä Arctic Heat-versio, mä epäilen, että nimellä Arctic Heat, se on unrated-versio.
Tämä on unrated ja leikkaamaton versio. Mä tilasin sen oikein eBaystä Australiasta tätä varten, että kävisiköhän niin hyvä mäihä, että tämä olisi unkutti. Ja kyllä se ilmeisesti on unkutti. No sitä venäläisen päällä jo mä en vielä varmistanut, mutta mä en kyllä näkisi, että miksei se olisi tässä. Tässä vielä lukee banned in 3 countries, niin mä luulisin, että ne on sen takia pistänyt sen. Että ne niinku haluaa sensaatio tällä, että tämä on niin kova leffa, että meillä on leikkaamaton versio, niin pistetään tämä Band in 3 countries. Jees, ui, mutta joo, siitä joskus, jos jaksaa askarilla, niin siitä saisi sitten niinku täysin leikkaamaton DVDn, kun yhdistelisi tästä nämä pari kohtausta tähän DVD:hen, niin sitten olisi totaalisen unkuttia matskua. Mutta hei, semmonen Arctic Heat Special, toivottavasti nautitte, mähän mainostoin tätä muutama päivä sitten, että Unboxerissa puhuu vähän tarkemmin, mutta niin kuin siinä oli tämä mun tarkemmin puhuminen. Sitten mennään katsomaan, mitä meidän laatikossa löytyy. Joo, aika sinisen näköinen laatikko, ja sitten tiedätte, mitä se tarkoittaa, eli Showtimein sinikoppasta, mutta onhan täällä Westron Video labelinä ja tässä on kyseessä joku tämmönen panttivanki. Kohtalaisen räjähtävä kansi, kukas täällä, onks täällä jotain, Kevin McCarthy, Nancy Locke ja ohjaus on joku Handro Mohrn, never heard. Mutta tää on tuttu mun ja mä en tiedä sen nimeä, mutta ollut monessa filmissä, mutta siis ilmeisesti tämmönen joku Hostake-filmi sitten, joo. Luetaan vähän. Pelätty terroristijohtaja Subroto joutuu vangiksi. Vapautuksen johtajaksi kaappaavat terroristit Nairobiin matkalovan lentokoneen. Lähellä terroristien piilopaikkaa hän vapauttaa liitäjänsä ja syöksyy äänettömästi kohti pahaa avistamattomia terroristeja. Okei, eli vähän tämmönen Delta Force Die Hard-meininki varmaankin saattaa ehkä olla siinä. No, ihan mielenkiinnolla varmasti katselen kyllä tämän joskus sitten. Jees, mahtavaa. Sitten meillä on taas jotain tämmöistä jotain eroottista trilleriä. Haarallinen seuralainen, hän tietää, että se on väärin, hän tietää, että se on vaarallista, mutta hän ei halua lopettaa, vittu. No joo, tää on just tämmöistä tosi tyypillistä 80-luvun, 90-luvun alkumeininkiä. Joo. Siinä on vähän tissiä kannessa ja Into Deep on nimi ja eroottinen thrilleri, vähän niin kuin sanoinkin tuossa äsken, niin en ole nähnyt eikä nyt varsinaisesti tämä kansi. Niin kuin, tämä on tyypillisen tylsää Showtime-matskua, tämmöistä valokuvamatskua. Ja sitten, oi saatana, Oliver Stonen, Talk Radio, helvetin yleinen kasetti. Muistaakseni Anttilasikin mä näin joskus myynnissä näitä Showtimein kasetteja. Mutta siis mä digaan paljon Oliver Stonein leffoista ja mä oon nähnyt ne melkein kaikki. Jostain syystä tätä mä en oo ikinä nähnyt. Siis Talk Radio on jäänyt täysin multa välistä, vaikka siis se on tullut useasti televisiosta ja se on laajasti saatavana DVD:llä, mutta jostain syystä niin meikäläinen ei oo vaan niinku Talk Radio ei oo tullut sillain vastaan, mutta kyllä mä sen nyt katon niinku ihan perkele minun todistajana, niin mä lupaan katsolla sen nyt heti. Tai en nyt ihan heti, koska mä kuvan tätä videoa, mutta niin kun, siis mahdollisimman pian, saakeli. Ja siis ymmärtääkseni tämä on kuitenkin Oliver Stonen aika kuuluisakin leffa, että ei ole kyseessä mikään semmoinen välityö, vaan niin kun ihan aitoa Stonen matskua. Joo, vittu, mä katon sen. Saakeli. Sitten tässä on tämmönen aika eroottinen, seksikäs kansi. Blue Angel Cafe. Hienosti maalattu toi kuva. Ja ai, kohtalaista. Tää on Joe D'Amaton ohjaama. Elikkä siis roska-elokuva on kyllä niinku tässä luvassa, kun tän pistää pyörimään. Lavalla Angie on kuin rakkauden papitar ja vuoteessa kuin purkautuva tulivuori. No niin, joo. Elikkä erotiikka on suoraan pistetty tähän, että niinku. Mä kyllä vähän veikkaan, että tää ei ole semmonen Joe D'Amato-tyyli niin kuin kovan pornon filmi, mistä on sitten tehty softiversio näihin lussumpiin maihin, kuten Suomeen. Että tää saattaa oikeastikin olla aika tämmönen softi filmi. Mutta hieno kansi, kiinnitin heti huomioon kyllä tossa, kun kaappailin tässä mennä viikolla. Tucker, mies ja unelma, Jeffs Bridges, joo. Kun Preston Tucker haastaa amerikkalaisen autoteollisen, hänet yritetään ostaa ja lahjoja lopulta tuhota. Elikkä tämmönen joku autoaiheinen oikeussalidraama on kyseessä. Ja mä tykkään tosi paljon Jeff Bridgesistä. En ole nähnyt tätä elokuvaa, mutta hieno mies, hieno näyttelijä.
kyllä, ja ehkä jossain määrin voisi olla ihan kiinnostava elokuvakin, kyllä. Kyllä se varmasti joskus on katsottu. Ja sekin on aika yleinen film. Mä muistan, se on varmasti tullut televisiosta kanssa useamman kerran, mutta on vaan jäänyt katsomatta. Mulla on lämmintä mehua tässä. Vähän kurkku käheen. Toivottavasti en ole nyt tämän pahemmin tulossa kipeäksi. Ja sitten tulee kovaa matskua. Ui, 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 ui. Mac ja minä, eli Mac and me. Elikkä tää on McDonald'sin tuottama ET-kopio. Ja tää kertoo tämmöistä alien perheestä, joka vahingossa joutuu maapallolle. Ja sitten tää perheen nuorimmainen, tää, mikä on tässä kuvassa, niin jo, se niinku ystävystyy tämmöisen pyörätulissa olevan pojan kanssa. Ja ne sitten auttaa tätä alienia löytämään toisen perheensä nämä lapset sitten, ja siellä agentit perässä ja jne. Eli hyvin tyypillinen ET-klooni kyllä. Ja mä veikkaisin, että tämän juonen pystyisi kyllä niin kuin ranskalaisin viivoin kertoa niin kuin puolessa sivussa kyllä. Ja loppuun tämmöistä erilaista sekoilua. Mä nimittäin just katoin tämän, vähän ennen kuin katoin tuon Beast Killersi. Ja hain muuten McDonald'sista muutama hampparin sitten, koska katselin Mac and Meitä. Tietysti vegihamppareita, se tietysti. Mutta niin kun se nyt tällä kertaa hyväksyttäköön, että kävin McDonald'sissa. Yleensä mä en asioin McDonald'sissa, mutta nyt oli pakko, kun niillä oli tämmönen hieno elokuva Mac and Me. Joo. Mm-mm-mm. Ja olihan se kyllä ihan... No, siis täytyy sanoa, että nämä alienit oli kyllä tosi creepyä, niin kuin, tosi creepoja, että niin kuin, eikö ne niin kuin tekijät on missään vaiheessa niin kuin miettinyt, että ei vittu, nämä on niin kuin tosi, tämä on tämmöistä nightmare fuelia, tiedätkö, nämä, niin kuin, nämä alienit, vaikka ne on yritetty tehdä söpöiksi, mutta ne on semmoisia niin kuin laihoja, kävelee vammaisesti, ja niin kuin, jos mä näkisin pimeässä, niin sitten mä olisin kauhuissani, kun mä näkisin. No jos semmoinen kävelisi tuolta ovesta nytten, se pitkä huijoppi varsinkin, niin mä olisin vittu paskat housu, satan. Että niin kuin, mitähän ne on niin kuin miettinyt nämä McDonald'sin studiopamput, että joo, tää on just semmoinen elokuva, mitä me halutaan tuottaa. Tää on just semmoisia alieneitä, mitä me lapset varmasti tykkää, kyllä. Ja muutenkin aika halpoja tehosteita siinä oli ja niin kuin tosi huonot näyttelijät, varsinkin tämä pääosa pikkujätkä oli tosi huono. Eli siis Roskan ystävälle suosittelen kyllä. Muuten toi AVGN, eli siis Cinemassacre YouTube-kanavalla, tästä oli ihan muutama pari kuukautta sitten, tuli tämä Video Rental Reviews, tuli Mac and Me, niin siitä sitten jännä yhteensattuma, että se oli tässä laatikossa sitten, niin olin positiivisesti innostunut sitten, kun olin katsonut sen videosta. Oi, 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 siis mullahan on tää laatikossa, satana, kovaa matskua, Mac and Me, suosittelen. Taas joku huorafilmi, Working Girls, Yön ammattilaiset. Kaksi asiaa, jota eniten rakastan, ovat seksi ja raha, mutta vasta paljon myöhemmin ymmärsin, että ne voi yhdistää. No niin, draama kautta erotiikka vuodelta 1986. Ilotalo Manhattanilla, bla bla bla, valokuvaa. Ja joo, mä kaappasin tämän, ja kun mä Videospacein lisäsin noita ikäraja rating määritelmät tonne elokuvan sivulle, eli title-sivulle, niin huomasin, että tämähän on USA:ssa unrated, eli NC-17, eli tässä on varmaan jotain. Tosi tuhmia seksikohtauksia, vaikka USA:ssa on NC-17, niin Suomessa yleensä nämä vastaavat meni kyllä ihan K-16 meni kyllä videollakin läpi sitten. Että se on niin kuin ainoa mielenkiintoinen asia, mitä mulla on tuosta selitettävänä. Rosalia lähtee ostoksille. Brad Davis, eli keskiyön pikajunasta, ja Judge Reinhold tuosta Beverly Hills Copista. Tämä on joku ihmeellinen saksalainen-USA-lainen yhteistuotanto. Joo, tämä on vähintäänkin erikoinen. Mä kattelin tuosta vähän, kun se jäi pyöriin tuossa, kun mä kattelin noin Beast Killersi ja Mac and Me. Niin seuraavaksi alkoi pyörittää tätä. Mä vähän katoin tätä. Aika erikoiselta filmiltä kyllä vaikutti. Että tässä on tämmöinen, vähän niin kuin tämmöistä mustaa komediaa tehty, niin kuin kulutuskulttuurin kustannuksella, mutta niin kuin mä en kyllä kauheasti nauranut, mutta se oli vaan niin kuin outoa. Mutta kenties filmi on sitten, jos siitä katsoo muutenkin kuin vähän alkua, niin voi ehkä näyttää paremmin. Yes. Sitten joku tämmönen vitun tylsän näköinen filmi, tärkeintä elämässä. Joku pappa ja muija, draama, 88 vuodelta. Joo.
En nyt ala kertomaan niistä. Ja sitten taas joku yhtä lailla vitun tyylissä. No okei, kansi on ihan hieno. Pelimieheltä ei housut repeä. Jengi kasaan, nyt pelataan. Tässä on tuo William H. Petersen, joka on tunnettu muista muun muassa Live and Die in LA:sta ja sitten tuosta Manhunterista. Joo, mutta aiheena on baseball, joten ei nyt niin sillä hirveästi kiinnostanut. Ja hei, Patrick Swayze, veriveljet, on vaikka kuinka monta kertaa, aika monta kertaa tämäkin kasetti on tullut tuossa eteen. Tämä löytyy jo hyllystä, mä oon varmaan aikaisemminkin jossain videossa käynyt läpi, mutta en ole katsellut, joten en mä siitä tiedä mitä. Hamburger Hill, Westron video tuotantoa. Mä olin ihan varma, että tää oli jossain aikaisemmissa kasassa jo, mutta ilmeisesti ei ollut, koska mun tuolla Videospace-listalla ei sitä näkynyt, mutta siis ihan hyvä Vietnam-sota-elokuva tässä kyseessä. Ehkä jäänyt vähän kuuluisimpien varjoon, esimerkiksi Full Metal Jacketin ja Apocalypse Now varjoon tämä, mutta niin kuin kuitenkin tässä, kun meillä oli toissa kesänä oli hikisissä leffanyrteissä, käytiin Vietnam-filmejä läpi, niin Hamburger Hill oli yksi niistä, mikä me katsottiin, mutta me ei sitten puhuttu jostain syystä. Meillä varmaan aika loppu kesken tai jotain, mutta niin kuin, mä en ole ennen sitä, en ollut nähnyt Hamburger Hillia, mutta kun katselin tän, niin olihan se oikein hyvä. Mutta niin kuin sanoisin kyllä, että Full Metal Jacket on parempi Vietnam-elokuva ja Apocalypse Now, vaikka joskaan mä en Apocalypse Nowta varsinaisesti pidä edes niin kuin sota-elokuvana. Se on semmoinen vähän niin kuin synkeä seikkailu, pimeyden sydämeen on ehkä enemmänkin. Sota on siinä vaan niin kuin sivuosassa. No, se siitä. Se siitä. Mennään eteenpäin. Sitten, Robert Urich. Kotiin paluu. Näyttääpä helvetin kiinnostavalta. Hän etsi poikansa ystävyyttä, mutta sai tämän tyttöystävän rakkauden. No niin, hyvin kävi sitten. Kotiin paluu, The Comeback Drama, 88 vuotta ja siis niin kuin, no okei, okay, voisi olettaa, kun tässä on Robert Urich, tämä joku typerä TV-elokuva, mutta niin kuin, oli miten oli, niin ainakaan tämä ei kyllä meikäläiseen kyllä niin kuin vetoa sitten niin kuin ei yhtään kyllä, niin kuin, että boring. Osastoon boring menee tämä. Ja tää kans varmaan, vaikka tässä on, joo, mä tykkään Rebecca de Bornausta, mutta niin kun eipä tää nyt näytä kauhean houkuttelevalta. Ja Jumala loi naisen. Yksikään mies ei ollut häneltä turvassa. No, Westron Pictures tuotantoo taas tämäkin. Ja And God Created Woman, erotiikka, jaa, näkyyköhän tässä sitten oikein Rebecca de Bornaus panopuuhissa. Mutta kuten näette, siinä on tosiaan Westron video. Näissä on erilaiset nää. Nämä etiketit sitten verrattuna muihin showtimeihin. Mutta joo, tosiaan niin tämä video on minulle täysin tuntematon elokuva, kyllä. Joo, no sinänsä ihan, en mä tiedä, onko tossa edes nyt niin kauhean hieno kansi sitten. En mä tiedä. Muutama vielä, sitten päästään supersäkkiin, ja tää on taas tosi tyhmä. Beiko, paholaisryhmä. Saatanan palvojat ovat odottaneet kauan, nyt heidän johtajansa on palannut. Nonni, se on semmonen King Features, eli kyseessä on ilmeisesti TV-tuotanto. Linda ja Jerry Lebon muuttavat Massachusettsiin pienen ja idyllisen Beikoveen, mutta kylän rauhallisen pinnan alla kytee vuosisatainen saatanan palvonnan perinne. No sillä lailla sitten. Kannattiko muuttaa? Niin olisi. Kannattanut pysyä vaan isossa kaupungissa, koska nämä tämmöiset saakelin pikkukaupungin hiipparit on varmasti väistämättä aina saatanan palvojia. Joo, en ole kyllä nähnyt tätä elokuvaa ja uskoisin, että se on varmaan... Ehkä vaikuttaa kansien perusteella todella kyllä keskinkertaiselle. Joo. Sitten mulla oli tässä tämmönen mafiaskidi. Näyttää vähän lukeperryltä tää jätkä tuossa kannessa, mutta ei se nyt varmaan oo. Paul Morrissey, eli siis niin kun, joka on ohjannut ton ainakin sen nimi on yhdistetty monesti siis näihin Andy Warholin Draculaa ja Frankensteiniin. Siis siitähän on vähän niin kuin eri mielipiteitä, kuka ne oikeasti on ohjannut, mutta niin kuin, tänne on ilmeisesti kuitenkin Paul Morrissey ohjannut sitten, että kyseessä on varmasti tämmöinen komedia 87 vuodelta New World Pictures -tuotantoa, eli kyseessä on sitten varmasti niin kuin siis ihan teatterielokuva, mutta
Tää, no, mitä sitä sanotaan? On hyvä tietää, että jos joku huolehtii asioista Brooklynin italialaisesikaupungissa Bensonhurstissa huolehtii mafia kaikesta. Niinpä kun Spike haluaa menestyä nyrkkelykehässä, menee hän paikallisen kummisenen Gadgetin puheille. Gadgetin mielestä huumeet ja prostituutiot ovat kuitenkin varmempia sijoituksia, mutta Spike ei anna periksi. Yhdessä Gadgetin kuvankauneen tyttären Angelin kanssa hän päättää mielestään vedenpitävän suunnitelman. Jos Angel ottaisi Spikelta lasta, olisi Gadgetin pakko antaa periksi. Niinhän Spike luulee. Nonni. Joo, sitten meillä oli tässä tämmönen Hotel Colonial. Tää mulla on ollut jossain videossa. Taas täysin keskinkertainen filmi. Ja meinaan, että tää on, mä oon tai siis en oo nähnyt, mutta mä veikkaan, että mä oon nyt jo puhunut sitä ihan liikaa. Mutta siis käsitelty aikaisemmin. Sitten hei, Kannon tuotantoa. Sylvi ja Kristel pahan matkassa. No niin, koska se on Sylvi ja Kristel, niin tämä on pakosti erotiikka. Ja niinhän siellä lukee. Trilleri, erotiikka. Kuka sitä on ohjannut? Philippe Blot, The Arrogant. Tämä on joku varmaan ranskalainen filmi sitten, joo. Giovanni on komea, ylimielinen mies. Hän viettelee kaikki kohdalleen tulevat naiset ja pettää vaimoaan avoimesti. Vaimon isä raivostuu ja syntyneessä tappelussa Giovanni tappaa appensa. Tämän pojan vannot ovat kostoa. Giovanni pakenee moottoripyörällä. Hän saa mukaan seksikkään liftarityttön Julian, Sylvia ja Kristel. Yhdessä Giovanni ja Julian pakenevat heikkuman kuumaan erämaahan, mutta heitä seuraa suuri musta auto lähestyen tuhoan ennustaen. Joo, varmaan hyvä leffa. Ja tosiaan K16 videolevityksen valvontalautakunta. Eli siinä ei ollut edes niin kuin vetin tätä tarroja. Eli videolevityksen valvontalautakuntahan oli semmoinen, tiedätkö, videolevittäjän itse niin kuin perustama yhdistys tai firma. Eli siis niin kuin se oli niin kuin alan niin kuin itsesäätely, niin kuin tämmöinen elin. Eli se oli niin kuin Ennen kuin oli niin kuin virallinen videosensuuri, niin videovalvontalautakunta vissiin toimi vuodesta 84 aina siihen vuoteen 88, joo. Mutta siis tosiaan niin kuin videoyrittäjien oma systeemi, se ei ollut valtiollinen elin sitten yhtään. Ja niin kuin periaatteessa, kun sä julkaisit video, niin sun ei tarvinnut niin kuin videovalvontalautakunnan. Se ei ollut lain velvoittamaa, että sun piti sitä käyttää. Vähän niin kuin sama kuin mikä meininki nykyäänkin siis Jenkeissä on. Eli ei sun ole pakko MPA:n kautta niin kuin tarkastuttaa leffoja. Että sä voit niin kuin unrated ja julkaista niitä, että mikään laki ei sitä estä. Mutta Suomessa oli siis vähän semmoinen meininki ennen, kun tuli virallinen laki siitä. Tällainen lyhyt anekdootti siitä asiasta. Ruusun veljeskunta. Onko tämä minisarja? Pituudestaan päätellen on. 2 tuntia 59 minuuttia. Varmaankin minisarja justi. Tämä joku natsihomma. Tässä on Peter Strauss ja Robert Mitchum. Hieno kansi. Elliot Sian huippunimi ja vastavakoilun päällikkö ottaa orpokodista pojat ja antoi heille oikean kodin. Jo teiniässä he tunsivat karaten tappavan salat. Kuulostaa hyvältä. He taistelivat erikoisjoukossa Vietnamissa ja täydensivät koulutuksensa Israelin Mossadissa. Maailman kovimpien miesten koulussa, ennen kuin he olivat lähes täysikäisiä. Kesti 15 vuotta, kunnes Saul ja Chris ymmärsivät, miksi Elliotin on kuoltava. Nonni, siellä tommonen raju kostotarina sitten, joo. Mutta en tiedä siitä sen enempää mitään, paitsi että Robert Mitchum on kova jävä. Yeah. Oi, tulee oikein hiki. Yeah. Oi. Ai, kurkku käy. Oi, Kuoleman peli, James Coburn, Bud Spencer, Telly Savalas. Elokuvassa Kuoleman peli, tai toisaalta nimeltään Paholaisen palkkalaiset, tai toisaalta nimeltään Fort Holman verilöyly. Eli tästä on kolme, siis kaksi VHS, ja sitten mulla on DVD on tässä Future-filmiltä, Paholaisen palkkalaiset. Ja tää on niinku reilusti harvinaisempi VHS sitten tästä. Ootas, mikäs tää nyt oli tää oikea nimi? A Reason to Live, A Reason to Die. Mutta siis tää on reippaasti harvinaisempi versio sitten VHS:stä tää kuin Fort Holman verilöyly. Ja joidenkin listojen mukaan se kuulemma se Big Partnerin Fort Holman verilöyly, minkä by the way olen tässä sarjassa aikaisemmin arvostellut tai käynyt läpi, niin se on kai leikattu. Mutta tää on sitten leikkaamaton versio.
En tiedä sen enempää yksityiskohdasta, vai olisiko tässä joku versioero sitten vaan, tai jotain. Mutta kuitenkin, tää on hieno kasetti kyllä. No, eli siis niin kuin Nordikin sateenkaarta ja westerniä, niin kuin siinä on voittamaton yhdistelmä kyllä. Elämä vai kuolema, helppo valinta lain suojattomille, jotka ovat vain pari minuuttia aikaa tehdä valintaansa. Kunnon lännen elokuva, jossa pääosissa vahva näyttelijä kolmikko. No joo, sitä kieltämättä siinä oli. Mä kattelin sen tuossa viime viikolla vissiin tästä Future-filmin DVD:ssä. Tässä oli muuten aika paska kuva, niin kuin täytyy kyllä sanoa. Vaikkakin oli anamorfinen videskreeni, mutta niin kuin, siis tosi semmoinen suttunen ja puuronen ja niin kuin, ei kauhean hyvä kyllä kuva ollut tässä. Ikäraja on 15 tässä DVD:ssä ja varmaan tässäkin on sama. 16 vuotta on tässä ja tämä on Raision antikvariaatissa. Pertti Pirnes Oy, liikekeskus Raisio, 783664 puhelunumero. Sitten tämähän oli beta-nauha, kyllä. Elikkä tämä on jo kaapannutkin ja hyvässä kunnossahan se oli. Ja on kyllä aina mukavaa nämä beta-nauhat. Nämä on niin vitusti paljon kompaktimpia kuin VHS sitten kooltaan. Noin. Joo. Ihan ok westerni. Kannattaa katsoa, jos tulee DVD vastaan. Ei tämän mikään älyttömän harvinainen pitäisi olla. Mun mielestä tämä osti, oliko se 3 eurolla huutonetistä. Että sieltähän niitä saa, kun ei kuule kädet taskussa. Niin. Jees, hei, tällaisia keloja oli tällä kertaa, tulkaapa taas sitten ensi viikolla katsomaan seuraavaa satsia, eli mä pistin noita vähän pienempään kasaan tossa, eli tässä oli 2 pitkää pinkkaa, mutta mä jaoin tän toisen näistä pinkoista, jaoin sen tuohon puoleen väliin, niin sitten niin katsotaan mitä seuraavalla kerralla siinä on, jees, hei, jos haluatte, niin pistäkää tähän niinku kommenttia, jos tuosta jäi jotain kysymyksiä tai jotain, jos teillä on jotain ideoita, mitä mun kannattaisi tehdä jotain semmosia. Muistakaa painaa sitä, myös sitä tykkää-nappia, niin mä aina tykkään niistä hommista ja kommenteista kyllä. Ja käykää katsoa Videospace-sivustoa, sinne nämä kaikki tosiaan nämä videoskansiskannit menee ja siellä käy keskustelu ja siellä voitte tykätä näistä videoista ja tehdä omia listoja ja semmonia, niin menkää sinne tutustumaan. Joo, okei, kai mä lopettelen tässä, alkaa olemaan kurku taas niin kuiva, niin pakko päästä juomaan tuossa välissä, mutta laitetaan loppumusiikki soimaan ja seuraavaan kertaan.